Hei Venä, hetki. Ottiko se kuvan? Hei Aino. Mitä vittu Elias? Hei, Rauhoitu. anna tänne se puhelin. Niko, Chiika. Sori, meni jo. Tsekatkaa tää. Hei, katos tää. Haluut säkittää? On se tosissas. Mä vittu hitti sitten. Älä nyt, sulla on hyvä perse. Jumalauta! Yes. Saatana! Hei nyt! Nyt loppu tollanen hetki. Toi hullu käy käsiksi. Toi aloitti. Voisiko joku selittää? Se toi otti musta kuvan. Minkä kuvan? No en mä tiedä, onko tuo rappusissa. No ehkä nyt tommoista ei kannata olla moksiskaan. Just joo. Pojilla on vähän hormonit hyrrää, se nyt on tollasta. Mutta ehkä ei kannata ihan hirveästi antaa aihetta. Okei? Okay? Joo. Jos jotain tollasta tapahtuu, niin tuut vaan sanoa sit, okei? Okay? No oliks vielä jotain muuta? Nettiin meni.